Herran läsnäolo ja siunausta teille rakkaat ystävät. Herra on läsnäolollansa suuri ja voimallinen ilmestymään mitä merkillisimmissäkin paikoissa. Hän voi ilmestyä puhua meille merkillisissä paikoissa, esimerkiksi saunan lauteille. Ja tämäkin puhe, josta nyt puhun, niin se on syntynyt saunan lauteilla. Ja puhun Iisebelistä, ilmestyskirjan tunnetusta hahmosta siellä Tyatiran seurakunnassa. Aika usein ihmiset voisi ilmentää ja ajatella tämän puheen kohdistuvan naiseen, joka harjoittaa haureutta tai joka viettelee Jumalan omia. Ja näin se varmasti on. Tai sitten voidaan ajatella hänet tyrannimaisena, naishallitsijana, ja varmaan totta on sekin. Mutta aina näin sen ei tarvi olla, sillä nimittäin samalla tavalla mieskin voi toimia yhtä lailla Iisebelin hengessä ja vastaavalla tavalla kuin nainen, vietellä pois Jumalan omia haurellisin tavoin ja siihen luopumukseen. Ja nämä on ihan tosi asioja ja liittyy tähän aiheeseenkin olennaisesti ihan tänäänkin, mistä puhun. Mutta pyrin osoittamaan myös, että tällä kyseisellä Iisebelin hengellä on paljon kauaksi kantoisempia vaikutuksia ja seurauksia kuin näitä yksittäisiäkin ja täsmällisiä tilanteita, vaikka nekin on ihan varteenotettavia asioita. Me lähdemme liikkeelle sinne Tyatiran seurakuntaan, josta puhutaan ilmestyskirjassa luvussa 2 ja jakeissa 18-25 välisissä jakeissa. Ja Tyatiran seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo Jumalan poika, jolla on silmät niin kuin tulen liekki ja jonka jalat ovat kuin, niin kuin kiiltävä vaski. Minä tiedän sinun tekosi ja rakkautesi ja uskosi ja palveluksesi ja kärsivällisyytesi ja että sinun viimeiset tekosi ovat useammat kuin ensimmäiset. Mutta minulla on sinua vastaan, että sinä suvaitset tuota naista Iisebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi ja opettaa ja eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalille uhrattua. Ja minä olen antanut hänelle aikaa parannuksen tekoon, mutta hän ei tahdo parannusta tehdä eikä luopua haureudestaan. Katso, minä syöksen hänet tautivuoteeseen ja ne, jotka hänen kanssaan tekevät huorin, minä syöksen suureen ahdistukseen, jos eivät tee parannusta ja luovu hänen teoistansa. Ja hänen lapsensa minä tappamalla tapaan ja kaikki seurakunnat saavat tuntea, että minä olen se, joka tutkin munaskuut ja sydämet ja minä annan teille kullekin tekojenne mukaan. Mutta teille muille Tyatirassa oleville kaikille, joilla ei ole tätä oppia, teille, jotka ette ole tulleet tuntemaan, niin kuin he sanovat, saatanan syvyyksiä, minä sanon, en minä pane teidän päällenne muuta kuormaa. Pitäkää vain, mitä teillä on, siihen asti, kunnes minä tulen. Aamen. Eli tämä kirja oli Tyatiran seurakunnalle, joka saa alukseen oikein paljon kiitosta hyvistä teoista, töistä ja näin, mutta siellä oli ongelma, jolla oli paljon kauaksi kantoisemmat seuraukset. Nimittäin siellä Pergamonin seurakunnan tavoin siellä Tyatiran seurakunta sieti sellaista, joka olisi pahaa Jumalan silmissä, ikävä kyllä. Siellä sanottiin täällä, että sinä suvaitset tätä naista Iisebeliä, joka nimittää itseään profeetaksi ja opettaa ja eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalille uhrattua. Kuka tai mikä oli tämä Iisebel? Tyatirassa Iisebel saattoi symbolisoida, niin kuin me muistamme siellä vanhan testamentin aikana, jolloin Elia vaikutti ja kuningas Ahab vaikutti, niin tätä kyseistä Ahabin vaimoa, eli hän oli se Baalin palvelija, joka toi sen Baalin palveluksen sinne Ahabin aikaan, ja jolloin tekojen määritelmä olisi nyt juuri sama kuin tässä kyseisen Tyatiran Iisebelin kohdalla.
Eli nyt tässä kohtaa tämä Iisebel kuvastaa myös yhtä sen vallanhimoista puolta, mutta myös sen vaikutusta seurakuntaan. Tavoite oli saada kansa luopumaan Israelin pyhästä Jumalasta, myös meidän Jumalasta. Toinen kuningasten kirja, luku 9, 22 jae, sanoo ja mainitsee tämän vanhan testamentin Iisebelin olevan velho ja haureellinen, joka vietteli Herran palvelijoita. Ja nyt tämä Tyatiran Iisebel olisi samanlainen. Hebrean ilmaisu tästä asiasta kuuluisi näin. Sinun äitisi Iisebelin haureudet ja monet noituudet viittaisi siihen, että tämä vanhassa testamentissa mainittu Iisebel, Tyroksen kuninkaan tytär, ei ollut koskaan halukas luopumaan Baalin palveluksesta, vaan eikä hän halunnut lähteä palvelemaan Israelin Jumalaa, vaan suosi Baalin ja Astarten palvontaa silloin Israelissa. Ja huomioitavaa on, että ilmestyskirjan Tyatiran Iisebeliä verrataan juuri tähän Iisebelin toimintansa tähden. Eli he kumpikin harrastivat hengellistä haureutta, tekivät huorin sanan kahdessa eri merkityksessä. Ja nyt raamatullisessa mielessä se tarkoitti seuraavaa. Ensinnäkin hebrean kielessä verbinä tehdä huorin, eli tsanaa, käytetään usein vanhassa testamentissa, kun puhutaan epäjumalan palveluksesta, eli hengellistä haureutta. Ja yhtä lailla tämä epäjumalan palvelus ja noituus on yhdistettynä tähän haureuden harjoittamiseen. Ja nyt toisin sanoen tämä sana huorin ei välttämättä tarkoitakaan sitä, kuten me aina sen ymmärrämme. Tulee ottaa huomioon, kun Raamatussa puhutaan näistä, että sillä on myös tämä hengellinen haureus, luopuminen elävästä Jumalasta kääntämällä hänelle selkänsä, josta Hosean kirja varsinkin antaa hyvin esimerkillisen kuvan. Eli asialla on olemassa laajempikin merkitys, joka liittyy eroon ja luopumiseen elävästä Jumalasta. Ja toki siihen varmasti liittyy tämäkin puoli, niin kuin me ymmärrämme, joka tässä on vaikuttavana tekijänä varmaankin. Ja sillä tuohonkin aikaan oli hyvin yleistä erilaiset temppeliprostituutiot ja niin edelleen. Mutta kummassakin, niin vanhassa testamentissa kuin uudessa testamentissa, nämä Iisebelit, näiden törkeimmät rikokset ja vakavimmat rikokset on oikeastaan yhteen vedettynä saada kansa luopumaan elävästä Jumalasta ja tehdä myös hänestä ja heistä heidän opetuslapsiaan seuraamalla heitä epäjumalan palvontaan, noituuteen, haureuteen, huoruuteen sen sanan kummassakin merkityksessä. Näin se on ikävä kyllä. Eli näillä oli kummallakin Iisebelillä niin siellä yli 2000 vuotta sitten kuin sitten vielä reilummin melkein 3000 vuotta sitten. Molemmilla oli näitä opetuslapsia seuraajiaan, jotka omaksuivat nämä tuomion alaiset asiat tänäkin päivänä. Ja nyt jaajakso myös osoittaa tuossa, kun me saimme kuulla, että Jumala näkee edelleen salatuimpaan saakka. Ja mikään ei ollut häneltä salassa, ei silloin eikä myös tuolloin. Se tarkoittaisi sitä, että he eivät pystyisi salassa tekemään millään tavalla näitä tekoja, eivät pystyisi harjoittamaan näitä tekoja, joita sanotaan saatanan syvyyksiksi, eivät pysty kulkemaan salassa häpeällisiä teitä, vaan se on yhtä lailla ihan samalla tavalla tänäänkin. Mekään emme pysty kulkemaan salassa häpeällisiä teitä eikä tekoja, sillä Jumalan tulisilmä näkee ja valvoo meitä kaikkia. Hän on kaikki tietävä, kaikki näkevä. Nyt haluaisin kuitenkin viedä meidän näkökulmaa, näkökantaa, katsovan vähän niin kuin kaukoputkella kauemmaksi, jolloin me näkisimme laajemman näkökannan tähän asiaan myöskin. Meidän olisi niin helppo nykyäänkin osoittaa jonkun harrastavan haureutta, huoruutta ja erävän irtosuhteissa ja rikkovan avioliittoja, elävän tämmöisissä vääristyneissä suhteissa ja niin edelleen, mutta meidän ei ole välttämättä niin helppoa huomata tätä hengellistä haureutta ja sen epäjumalan palvomista, ja vaikka se on monta kertaa hyvinkin lähellä meitäkin.
ja emmekä ainakaan välttämättä tunnustaisi mielellään sitä omalla kohdallamme, mutta ikävä kyllä, näin se vain on ja se voi tulla kaunillakin tavalla meitä lähelle monesti ja monta kertaa. Toki tänäänkin on sitten sellaisia ihmisiä, niin kuin oli täällä Työtirassa ja niin kuin oli myös siellä Karmelilla tai siellä Israelissa silloin siihen aikaan, kun oli Elia ja myös nyt siihen aikaan, kun oli Työtiran seurakunta, niin sielläkin oli heitä, jotka elivät jatkuvasti tällaisessa parannuksen teon mielessä ja elivät erossa näistä epäjumalan palveluksista ja niitä, jotka eivät hyväksyneet tällaisia Iisebelin opetuksia. He saivatkin pitää kehotuksen siitä, pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, kunnes minä tulen. Ja tämä on aivan samalla tavalla meillekin sanoma tänään, pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, kunnes minä tulen. Ja pysy erikseen tällaisista epäjumalan palvomisesta ja näin edelleen. Heidän oli ehdottoman välttämätöntä pitää kiinni Jumalasta, pitää kiinni Jeesuksesta, Kristuksesta ja elää Jumalan sanan mukaisesti uskossa ja kuuliaisuudessa, pyhässä Herran pelossa. Ja nyt heillä oli voimanaan tietoisuus siitä, että Kristus tulee vielä takaisin, kunnes minä tulen pidä kiinni siitä. Se on lupaus, tietoisuus siitä. Heillä oli voimana tämä lupaus, hän tulee takaisin. Hän on voimallinen varjelemaan heidät perille asti jopa tästä Iisebelin viettelyksestä ja eksityksestä. Ja kuulkaa, näin se on ystävät meidänkin kohdalla tänä päivänä, tämän maailmanajan keskellä. Nykypäivän sanoma onkin sama kuin Työtirassa, jotka eivät lankenneet palvelemaan Iisebeliä, niin se on meillekin samalla tavalla. Jumala on voimallinen tänäänkin varjelemaan meidät perille asti. Jeesus on voimallinen varjelemaan perille asti meidät tänäänkin, siihen asti, kunnes hän tulee takaisin. Pitäkäämme siis kiinni siitä, mitä meillä tänään on. Ilmestyskirja 2 ja 24 jakeessa sanotaan, siellä kuvataan Työtiran Iisebelin oppia saatanan syvyyksiksi. Eli siellä me voimme nähdä Työtiran seurakunnassa kaksi erillistä ihmisryhmittymää. Siellä oli heitä, jotka eivät menne mukaan tähän toimintaan, jolle tämä kyseinen viimeinen ihana 25 jae kuuluu. Pidä kiinni, mitä sinulla on, kunnes minä tulen. Sitten oli varmasti heitä, jotka ikään kuin luulivat tuntevansa Jumalan syvyydet. Ikään kuin vapaasti käännettynä, lainattuna voisin sen kääntää tällä tavalla, että siellä oli ihmisiä, jotka sanovat, että minä tunnen Jumalan syvyydet. Ja jolle Jeesus sitten vastaisi Johanneksen kautta. Te ette tunne minua, vaan te tunnette saatanan syvyydet, ikävä kyllä. Ja tämä oli voimakas ilmaisu juuri heille osoittaakseen heidän tilansa, ikään kuin aukaistaakseen heidän silmänsä näkemään, missä he menevät. Ja tämä oli tarkoituksenmukaisesti ilmaistu heille. Heitä odotti rankaisu, sillä he olivat tekemisissä saatanan syvyyksien kanssa, hänen salaisten voimien kanssa. Ja näin se on ystävät meillekin tänä päivänä. Se on kovaa tekstiä, se on suoraa tekstiä, vakavaa tekstiä, mutta se on samalla Jumalan rakkauden ja armon varoitus nykypäivänkin seurakunnalle ja yhteiskunnalle. Viettelykseen antautumisesta, siitä seuraa luopuminen, joka sitten johtaa iankaikkiseen kadotukseen, mikäli ei tehdä tänäänkään parannusta. Meille ei auta silloin tieto Jumalasta, että me tiedämme, kuka Jumala on, jos emme tunne Jeesusta, jos meillä ei ole henkilökohtaista suhdetta Jeesukseen kunnossa. Meidän tulisi olla heitä, josta voitaisiin todeta, niin kuin tuossa viimeisessä luetussa jakson kohdassa 25. Pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, kunnes minä tulen. Tästä olisi pidettävä kiinni. Vaikuttaako Iisebelin henki tänään? Vastaisin kyllä vaikuttaa. Tämä oppi on edelleen tänä päivänäkin meitä lähellä.
Maailmanhenki pyrkii tänäänkin viettelemään pois elävästä Jumalasta. Eli tässä on täydellisesti sama tavoite. Ja nyt saatanan syvyyksistä nousee näitä erilaisia iisepeleitä viettelyksineen. Tavalla tai toisella pyrkii viettelemään Jumalan omia luopumukseen. Ja tätä henkeä me voimme kutsua haureelliseksi iisepelin hengeksi ihan tänäkin päivänä. Meidän tulee siis huomioida ajan henki. Hengellä tarkoitan seuraavaa. On olemassa henki, tai sanonta, keskustellaan hyvässä hengessä. Tarkoittaa sitä, että on sopuisa, hyvä ilmapiiri, jossa voidaan käydä tällaisia pieniä keskusteluita. Mutta sitten on olemassa maailman henki, jota maailman ruhtinas ohjaa ja tahtoo viedä luopumuksen kautta ihan sinne kadotukseen asti. Mutta sitten on Jumalan henki. Ruah hebreaksi ja pneuma tarkoittaa kreikaksi. Eli tämä sama Jumalan pyhä henki, joka luo rauhaa, tahtoo rakentaa, jonka tahto olisi auttaa meitä uskontiellä ihan perille asti sinne iankaikkiseen taivaan ihan uuteen. Tästä on kysymys. Ja nyt ystävät, kun me ymmärrämme, että on olemassa hyvä ja paha ja näiden välinen taistelu, niin tämä Iisepelin henkikin on olemassa vielä tänäkin päivänä. Ja kuulimme jo senkin, että nyt sanalla haureus on varmasti sen tavanomainenkin merkitys, jossa Iisepel lähestyy vietellen, viekotellen ihmistä yksilökohtaisesti, mutta myös kauvaksi kansakuntienkin kohdalla houkutellen mukaansa palvelemaan erilaisia epäjumalia, joka sitten johtaisi luopumukseen Israelin pyhästä Jumalasta, myös meidänkin Jumalasta tänä päivänä. Eli jos näistä mainittiin sillä kuningasten aikana ja ilmestyskirjan aikana, niin ei se tänäkään päivänä ole meiltä pois pyyhitty. Päivä tulee toki, että on määräaika annettu tälle toiminnalle, kunnes Jeesus tulee ja tekee lopun tähän. Mutta sen vaikutus edelleen on voimassa, se voidaan nähdä monin tavoin. Ja tiivistetysti voisinkin sanoa, että Iisepelin henki ei ole mihinkään kadonnut, vaan päinvastoin se on tehostunut, sillä sen alkuperäinen lähde on vielä ollut sama ja on sama kuin on ollutkin tähänkin asti. Sen ilmeneminen ehkä on muuttanut muotomaan, mutta myöskin samanlaisena se ilmenee vielä tänäkin päivänä. On olemassa haureutta, irtosuhteita, vääristyneitä parisuhteita. Mammona voi tehdä meille epäjumalan itsestään ja sitten on väärää mainetta, kunniaa, vallan himoa ja näin. Hyvätkin asiat joskus voi koittua viettelykseksi meidän elämässämme. Erilaisia eksyttäjiä on eksytyksiä, jotka nousee kaikki samasta lähteestä kuin tämä Iisepelin henki. Sitten jos katsotaan laajemmalle, niin se ilmenee tänä päivänäkin yhteiskunnasta maailmanlaajuisesti ihan suvaitsevaisuutena, liberalisoitumisena, Raamatun arvovallan murenemisena. Maailmassa tämä kaikki on vaikuttaa, mutta Iisepel käyttää näitä päästäkseen seurakuntiin. Ja nyt kunnes se lopulta sitten onnistuu viettelyksessään, niin näitä edellä mainittuja me voidaan nähdä seurakunnassa. Ja nyt seurakunnassa on huomattavaa, että siellä alkaa sellainen viihteen kaipuu, ei kaivata saarnoja parannuksen teosta, päinvastoin halutaan kuulla tällaisia menestystarinoita, voi tulla riitaisuutta, eripuraisuutta, hajoitusta seurakuntaan, kuppikuntaisuutta ja koskaan maailman henki ei ole sama kuin Jumalan henki, ne ei ole koskaan lyö niin kuin kättä päälle, vaan tämä maailman henki ikävä kyllä johtaa luopumukseen, joka lopulta johtaa kadotukseen. Sanottakoon myös näinkin, että en tarkoita nyt tällä sitä, että jokaisessa ihmisessä tai uskovassa olisi aina jotain henkiä tai riivaajia, kun tulee seurakunnankin keskelle aina tällaisia negatiivisiakin asioita. Kinaa voi tulla nimittäin ihan siellä inhimilliselläkin tasolla, mutta tarkoitan riitaa, jotka hajoittaa seurakuntaa, jotka repii, loukkaa, riistää, raastaa, hajoittaa seurakuntaa. Se
ei ole Jumalan hengen vaikuttamaa. Se voi olla toki lihallisuutta, sielullisuutta. Se voi olla kasvamattomuutta henkisesti tai hengellisesti. Mutta me emme voi unohtaa koskaan sitä maailman hengen olemassaoloa, Iisepelin hengen voimassaoloa, ei ollenkaan eikä sen vaikutusta, ja näitä tulisi karttaa. Muistetaan myös sekin, että tämä Iisepel ei tule sarve päässä sellaisena hirviönä monestikaan, vaan se voi tulla hyvinkin kauniina palvellen meidän monenlaisia aisteja. Ja nyt nykyaika menee niin pitkälle tässä suvaitsevaisuudessaan ja mahdollistaa monet reitit Iisepelin hengelle. Me nähdään moraalittomuutta. Sitä tulee joka tuutista syötetään. Syötetään oikeastaan, niin kuin voisin sanoa, että niin sanotusti pakko syötetään jo lapsille ja nuorille, jotta aikuisena tämä kaikki voisi tuntua niin sanotusti uusnormaalilta, kun ennen se on tänäkin päivänä meille epänormaalia. Niin meidän tehtävä olisi valvoa ja pysyä totuudessa sekä pitää yllä totuutta, jotta tämä ei pääsisi lävitse meidän perhekunnissa ja seurakunnissa. Ja nyt meidän tulisi olla heitä, joista voitaisiin sanoa eräänä päivänä, siinä oli ihminen, joka teki sitä, mikä on oikein Jumalan silmissä. Ja se on mahdollista, ystävät, kun me olemme kuuliaisia hänen sanalleen. Ja ihan sen tähden, jotta ihminen säästyisi pahalta, varjeltuisi viettelyksiltä, ennen kaikkea perittäisiin eräänä päivänä iankaikkinen taivaan ihanuus ja autuus. Jos tänään, ystävä, hänen käskynsä on sinulle rakkaat, niin sinun ei ole vaara altistua. Toki on vaara altistua viettelykseen, mutta sinun on helpompi pitäytyä pois näistä. Me tiedetään, että maailmahenki on täynnä erilaisia viettelyksiä, joista on vaara koitua meille Iisepelin luoma epäjumala. Jos nyt kysyisi minulta tänään, että mikä on sinun mahdollinen epäjumalasi? Mä vastaisin yksinkertaisesti näin, että sinun epäjumalasi tänään on se. Se voi olla asia, esine, joka tulee sinulle ykköseksi tänne sydämeen. Sieltä on Jeesus laitettu syrjään ja tämä asia tai esine on sinulle ykkösasia elämässä. Nämä vie elämästä meidän isomman osan ja Jeesus laitetaan syrjään. Ja se on näin, mikäli ne pääsee sitten siellä ottamaan sen ykköspaikan sisämmässä ja asumaan siellä, niin ne palvelee silloin tätä Iisepelin henkeä ja me tiedämme, mihinkä se johtaa. Mutta miten me voisimme välttää sitten tätä henkeä? Yksinkertaisesti on vedettävä vain raja maailman ja uskon hengellisten asioiden välille, meidän elämän välille. Vaikka me elämme tässä maailmassa, niin me emme elä kuitenkaan tästä maailmasta. Eli me emme saa kiinnittyä tähän maailmaan, vaan tämä kaikki me ymmärrämme, että tämä on katoavaa ja tulelle talletettua. Siksi me kiinnitämme katseemme taivaaseen kohti voittopalkintoa, mikä meillä eräänä päivänä odottaa. Sillä uskovan päämäärä on sielun pelastus kunnia Jumalalle. Ja nyt kun meillä on selkeät rajat näissä asioissa, niin meidän ei tarvitse hapuilla eikä eksyä polulla, vaan me kiinnitämme katseemme Jeesukseen taivasta kohden. Sitten toisekseen vielä sananlasku sanoo tällä tavalla. Totuta poikane nuorena tiensä suuntaan, niin hän ei voi vanhanakaan siitä eksyä. Ja tämä on oikeasti viisaus sinänsä. Sana on meidän jalkaimme lamppu, kun me syömme sitä ja tottelemme sitä. Hän ohjaa meitä perille asti. Se varjelee meidät pimeyden teiltä ja ohjaa meidät kaikkeen totuuteen Jeesuksen nimessä. Ja nyt kun me kuljemme sanan mukaisesti, meille syntyy Herran pyhä pelko, joka on kunnioitusta Jumalaa ja hänen sanansa kohtaan. Ja kunnioitus tulee rakkaudesta häneen, kun me elämme elävässä yhteydessä Jumalan kanssa. Näin me emme antaudu tällaisiin vieraisiin ikeisiin, emmekä luo yhteyttä Beliaariin, emmekä pimeyteen. Toki, ystävät, me saadaan olla valona tässä pimeässä ajassa, mutta me emme mene itse pimeään, emmekä valetele sillä pimeässä, emme osallistu pimeyden
perintöihin. Me voimme mennä esimerkiksi kaljakuppilaan, kyllä, viemään evankeliumia, viemään sinne evankeliumin valoa, mutta emme lähde sinne ryyppäämään. Eli toisin sanoen, me viemme valoa pimeyteen evankeliumin sanoman, mutta me emme osallistu pimeyden töihin, emmekä ota askeleita sinne saatanan syvyyksiin. Ei, vaan me viemme valon, viemme toivon sinne, missä pimeässä ihmiset vaeltaa. Meidän tulee, ystävät, elää läheisessä suhteessa Jeesuksen kanssa tänä päivänä, jotta me saisimme Pyhän Hengen kautta voiman vastustaa näitä viettelystä. Se on tässä aivan lähellä meidän oven takana, mutta meidän ei tarvitse peljätä, sillä Herra on antava voimansa jokaiselle päivälle. Mutta ennen kaikkea meidän on selkeämpää tehdä raja ja pysyä pois näistä. Ja varsinkin valintojen kohdalla sanoisin näin, että tulisi seurata tarkasti kuuliaisuutta Jumalan sanalle. Tulisi tarkata, ettei näissä valintojen kohteissa tai lähteenä olisi tämä Iisebel. Ja sanoisinkin näin, että esimerkiksi tällainen, että Jumalaa pelkäävä ihminen, hänelle kuulijainen ihminen ei koskaan tahallisesti palvele Iisebelin henkeä, ei. Mutta niin ikävää kuin se onkin, monesti meitä lähestyy erilaiset ihmiset, jotka voi sanoa tuntevansa Jeesuksen ja tietävänsä Jeesuksen ja Jumalan ja hänen syvyytensä, mutta kuitenkin sydän on kaukana siitä. Ja silloin heissä vaikuttaa tämä Iisebelin maailman henki, koska ei Jumalan henki silloin voi asua tässä. Eli oli se mies tai nainen, joka tulee tässä hengessä viettelemään uskovaa pois Jumalasta, niin se palvelee Iisebelin henkeä, se palvelee pahan tarkoitusta, ikävä kyllä. Toki siitä on mahdollisuus tehdä parannusta Jeesuksen nimessä. Mutta sanoisin vielä tälläkin tavalla, että me ymmärrä väärin, niin ei kaikissa ihmisissä, joita me tulla ajassa sitten törmäämme töissä tai arkisissa tilanteissa, niin niissä kaikissa ihmisissä ole mörköjä tai erilaisia henkiä, ei. Eikä kaikki meitä viettele, ei. Me voimme lähestyä uskomattomia ihmisiä, uskosta osattomia ihmisiä, me voimme tutustua heihin, me voimme evankelioida heitä ihan rohkeasti, me voimme tehdä ihan maallista työtä heidän parissaan, niin kuin meidän kuuluukin elanto hankkia ja olla tuolla arjessa ja arjen keskellä harrastuksien parissa ja näin. Mutta tarkoitan heitä, jotka tulee viettelyksen hengessä meidän elämään, tavoitteenaan saada meidät pois Jumalasta ja mukaan näihin epäjumalan palveluksiin. Ja meillä on kyllä annettu erilaiset yksinkertaiset ohjeet, me ymmärrämme, mistä lähteestä mikin on peräisin ja miten me suhtaudumme erilaisiin asioihin tai miten me suhtaudumme erilaisiin ihmisiin, kun he lähestyvät meitä. Lähestyykö ne viettelyksineen meitä Iisebelin hengessä vai tuleeko ne normaalilla tavalla, niin kuin me kohtaamme arjessa ja näemme siinä heti evankeliumisen mahdollisuuden ja näin. Kun näitä tulee kohdallemme, me voimme esimerkiksi etsiä asioihin johdatusta tai tukea sitten. Me ensinnäkin koettelemme Herran sanalla. Me ymmärrämme sen, että kun me olemme syöneet Herran sanaa ja sana asuu meissä, niin sana ohjaa meitä heti ja me tiedämme, mikä on nyt oikein, mikä väärin. Eli Herran sana on se ensimmäinen juttu. Sitten me voidaan ottaa varsinkin johdatusta etsiessä olosuhteet huomioon. Tai sitten kun työtä tai sitten asuntoa, paikkakuntaa katselet, niin olosuhteet on yksi asia, mitä Jumala myös voi puhua sen kautta. Sitten kolmanneksi me voidaan kuunnella, mitä Pyhä Henki puhuu minun sisimmässä. Kun minulla on elävä henki, elän Jeesusta lähelle ja Pyhä Henki vaikuttaa. Minä tutkailen, onko minulla herkkänä tämä aisti ja siellä onko lepo, onko rauha sydämessä, syyttääkö sydämeni minua, tuleeko levottomuutta. Nämä on sellaisia aistia, minkä Jumalan oma saa niin kuin bonuksena. Ja sitten neljänneksi me rukoilemme, tutkimme rauhassa asioita, annamme Herran johdattaa meitä, annamme Herran puhua niin kuin minullekin puhuu saunan lautella sillä hiljaisuudessa, ei aina näin kovalla paatoksella niin kuin tänään teille olen puhunut ja julistanut, joskus vain sydämen hiljaisuudessa silmät kiinni nauttien siitä Jumalan läsnäolosta, Herra alkaa puhumaan tänne sisimpään asioita ja varoittelemaan ja puhumaan asioita.
asioista ja näin. Ja aina kun meillä on ne hengen tuntusarvat ylhäällä, on ne henki meissä palavana, niin näin tapahtuu, kuulkaa ystävät. Herran henki puhuu sinulle ja vaikuttaa sen ja varjelee sinut kaikesta tästä. Pyhä henki on puolustaja, totuuden henki, joka ei yhdy tällaisiin väärin asioihin. Voin vakuuttaa myös sen, että Herran tahto on aina hyvä uskoviin nähden ja ihmisiin nähden. Ensinnäkin hän haluaa pelastaa jokaisen ihmisen. Mutta kuten ymmärrämme sen, että niin kuin uskovan ihmisen kohdalla, niin kun ajatellaan Jeesusta, niin ei Jeesus tyytynyt hetkelliseen loistoavaan kuninkuuteen. Ja hän sanookin siellä, että ei hänen kuninkuuteensa ole tästä maailman ajasta, vaan hän sanoo, että hänellä on paljon enempää. Samalla tavalla niin kuin meidänkään ei ole tarkoitus kiinnittää sydäntämme tähän ajalliseen hetkelliseen mielihyvään, eikä antaa meidän erilaisille aisteille silmä, maku, kaikki tällainen aisti, niin ne antaa näille valtaa, ei lihalle antaa valtaa, ei saatanalle antaa valtaa, vaan ennen kaikkea pitää huolta, että meidän sisäinen elämä ja ihminen pysyy kunnossa ja hereillä tämän maailman ajan keskellä. Ja meidän tulee ottaa jotain Jeesuksen kädestä, jotain, joka on kestävää, joka palvelee meidän joka elämän osa-aluetta ja tavoitteena on taivas, iankaikkinen elämä. Ja ystävät, toki Jeesus Jumala antaa meille ajassakin jo hyvää ja siunaa meitä hyvyydellään. Hän tahtoo antaa uskovalle ajallaan sen Jumalan Herraa pelkäävän puolison. Hän suo ajallista rikkauttakin meille, mikäli se ei ole meille lankeemukseksi ja luopumukseksi. Hän sen tietää. Hän voi suoda meille monin verroin ajassa hyvää, mutta ei koskaan, ystävät, sellaista hyvää, joka meille koituu lankeemukseksi ja luopumukseksi. Hän tietää ja tuntee parhaiten, ja joskus ne asiat voi olla niin, että kun Jumala ei suo, niin se, hän tietää sydämemme laadun, mitä se on, ja kasvumme mittarin, missä kohtaa olemme suhteessa Jumalaan. Mutta tietäkää, että se mitä hän antaa, hän tahtoo antaa parasta. Ja nyt viimeinen asia. Tällainen espanjalainen kristitty Egerias kertoo tuolla Israelin kaupungissa olevan hautapaikan, johon olisi haudattu nämä Iisebelin jäljelle jääneet ruumiin kappaleet. Mehän tiedetään, että tämä Iisebeli, niin se työnnettiin alas, vanhan testamentin Iisebeli työnnettiin alas ikkunasta ja sitten koirat söi raadon ja veri pirskoutui näin ja se ennustus toteutui siellä sitten ja voitte lukea näistä tapahtumista kuningasten kirjasta. Mutta tämä hautapaikka, jossa jäljelle jääneet nämä ruumiin kappaleet voisi olla sitten, niin siellä oli Egerian mukaan tätä hautapaikka oli tapana niin kuin kivittää. Ja ajatus oli se, että ne irtisanoutuu näistä Iisebelin veritöistä ja hänen harjoittamastaan elämäntavastaan. Ja nyt ystävät, Jumalan kiitos, meillä ei tarvitse lähteä sinne Israeliin mitään tavalla irtisanoutumaan ja heittämään kivillä sitä hautaa, vaan me voimme tänään Jeesuksen nimeen ja tässä ja nyt irtisanoutua kaikesta, mikä vähänkään on Iisebelin hengen vaikutuksen tuotosta meidän elämässämme. Jos Pyhä Henki puhuu ja nostaa sinulle tässä jotain sydämestäsi, niin me otamme tällaiset näitä erilaisia kiviä, me heittelemme pois ne unhoituksen meren. Me voisimme puhdistautua tänään tässä ihan kaikessa, joka vie Jeesuksen, Kristuksen ykköspaikan meidän sydämessämme. Sillä ne ovat tulleet meille epäjumalaksi ja ne painaa meitä kivinä täällä sydämessämme. Ja siksi meidän tulee irtisanoutua näistä. Meidän tulee heittää nämmöiset erilaiset painavat kivet ja irtisanoutua samalla niistä. Tulee heittää synnin kivet, saastan kivet, taakan kivet ja erilaiset viettelyksen kivet sinne unhoituksen mereen ja antaa Jeesuksen veren puhdistaa meidät kaikista tästä, ystävät. Ja mikä parasta, Jeesus auttaa ja julistaa meidät vapaaksi näistä kaikista ja saamme tehdä parannuksen. Meidän ei tarvitse jäädä siihen Iisebelin hengen valtaan, vaan me saamme tehdä parannuksen ja huomaat, että sun elämäsi muuttuu. Ja mikä parasta vielä, näin Iisebelin henki ei saanutkaan sinua ryöstettyä.
kääntyä Kristuksen rakkaudesta pois, mistä roomalaiskirje 8 puhuu. Ei mikään, ei henkivallat, ei enkelit, ei kuolema, ei elämä, ei korkeus, ei syvyys, ei mikään voi nyt ryöstää sinua Kristuksen rakkaudesta, kun annat hänen pelastaa sinut tänäkin päivänä. Ja nyt me saamme olla kuin nämä Tyatiran muut, jotka kieltäytyy Iisebelin viettelyksestä, eivätkä lähteneet seuraamaan tätä väärää oppia, eikä tätä hengellistä haureutta, saati muutakaan haureutta, vaan me omistaudumme Jumalan sanalle olemaan kuuliaisia hänelle. Ja voimme omistaa tämän viimeisen jakeen ihanat sanat. Me voimme omistaa tämän sanoman itsellemme ja myös, joka oli heillekin silloin, niin olkoon se tänään meille. Pitäkäämme kiinni siitä, mitä meillä on, kunnes hän tulee. Kiitos Jumalalle ja hän tulee. Ja ihan viimeiseksi me jätämme lopuksi teille tällaisen kysymyksen, joita voit miettiä siellä hiljaisuudessa. Voisimmeko me olla näitä Tyatiran seurakunnan jäseniä, joille Herra antaa kiitosta rakkauden vaikuttamista teoista ja töistä? Mutta myös ei näistä vain näistä teoista ja töistä, vaan myös menestyneestä taistelusta näitä Iisebelin viettelevää maailman henkeä vastaan. Ja ystävä, sinä voit voittaa ja olla voittajana, koska Jeesus on sun puolella, mikä oot antanut elämäsi hänelle. Ole ystävä, sinä kohtaa uskollinen Herran sanalle ja taistellaan loppuun asti, sillä hänen tulemuksensa hetki on lähellä. Olkaa siunattuja. Aamen.